Tervetuloa seuraamaan Tour de Francen ottelua Stade Océanille Le Havrelle. Ja Suomella vastassa tänään Hollanti. Tuoretta voimaa, jos ajatellaan. Tietysti tuon hurja tuo Hollannin eturivi normaali rosterillakin, mutta me nyt katsotaan sitten, mikä on tilanne, kun nämä pelaajat tuon pääsevät. Mutta Suomihan aloittaa todella vahvasti tässä tuon oman pelaamisensa. Amanda Rantanen sieltä jo pääsee yrittämään. Pitkällä pallolla, josta loistavasti Nyström tilanteen hoitaa. Ja nyt kaksinkamppailu voittaminen. Suomella olisi siinä vastaiskun paikka, mutta kova prässi. Tuleeko sieltä vielä kolmen pelaajan läpi? Olga Ahtinen hyvin kyllä taisteli tuon tilanteen ja pallo pysyy Suomella. Nyt on Salmella vaikeuksia, mutta kääntyy loistavasti ja sen jälkeen lähtee pystysyöttöä. Erittäin hyvä läpi jo siinä, mutta lippu on pystyssä ja kyllä sieltä hyvin reagoi myöskin Van Domelaar tuolla Hollannin maalista, mutta Salmelta loistava kääntyminen. Iino Salmi on ollut nyt hyvä tässä roolissa, eli vähän keskemmällä noissa tiloissa linjojen välissä hän on parhaimmillaan. Nyt tuli paha pallon menetys ja Noiris löytää sitten vasemmalta puolelta sieltä omia ajaa, kun Kuikka tulee hyvin tuohon tilanteeseen ja hoitaa sen tuosta ohi maali. Siinä tuli kyllä paha keskialueen menetys ja välittömästi ne tilanne sitten pyrittiin käyttämään ja laidasta Brooks pääsee keskittämään. Hän katsoi taaksepäin, että kumpi Hollannin pelaajista vaarallisempi, valitsi lähemmän ja hyvin ajoitettu liuku, tosi hienosti puolustettu. Tuohonkin pallon suomalaiset ensimmäisenä. Sitten tulee vielä keskitystä. Kuikka on jälleen päineen tilanteessa. Prässiä hollantilaispelaajalle. Ja näin joutuu Diemen pelaamaan oikealla, mutta erinomaisesti. Pelataan tuonne väliin ja nyt siinä on sitten paikka. Siinä oli kyllä Myllö ja pitänyt tuo pallo napsia, mutta ei saanut. Ja keskeltä tulee hollantilaispelaaja ja työntää pallon sitten tyhjiin. Nyt kyllä Paula Myllyoja oli tilanteessa mukana, mutta sieltä se vaan livahti tuo keskitys ja maalin tekijä. Taisi olla Dijkstra. Katsotaanpa vielä tämä tilanne uudestaan. Nyt pelataan erinomaisesti väliin ja sitten tulee kova ykköselle ja siihen ei Mylly. Maalin tekijänä Caitlin Dijkstra. Spitze. Oikealla on tilaa. Loihteri lähtee haastamaan ja tulee keskityspaikkaan ja pistää sieltä loppujen lopuksi aika vaikean pallon ja Mylly on ja saa siihen näppien väliin keskityksessäksi. Varmasti oli tarkoitettu. Mielenkiintoista, mikä se valinta sitten ensi kesänä tulee olemaan, että jos tämä on se, niin Hollanti tulee aika helposti sen pressin ohi, ja sitten ne tilat on isoja. Ja sitten on seuraava paikka etukulmasta, pienestä kulmasta joutuu Van Doren yrittämään, ja sen kyllä Myllyoja torjuu, mutta tilanne jatkuu edelleen. Vainx pelaa kuitenkin tuolta alakautta. Topparitkin todella ylhäällä tuolla. Dijkstra ja Van Es pystyvät tuolta veliä pyörittämään, ja nyt viedään tilanteessa sitten suomalaispelaaja ja keskitys maalin eteen ja erinomainen pusku maalilta tuolla. Katjas Noyes on tuolla boksissa Bordeaux'n pelaaja, 25-vuotias sentteri pistää pallon päällä maaliin ja 2-0 lukemat. Ja on niitä maaleja Bordeaux'ssakin tullut tällä kaudella Ranskan liigassa 14 ottelussa 8 ja jää tuossa kyllä vapaaksi. Katsotaanpa Herum, siinä häntä tällä hetkellä vahtii. Me hiipii tuosta vähän ylöspäin ja sen jälkeen on siitä se tulee keskeltä toppareiden välistä. Herum siinä toisena, mutta Auinen siinä on myöskin, joten ne siitä Auisen ja Herumin välistä pääsee rauhassa puskemaan. Spitze, Loihter ja jälleen lähtee keskitystä ja vaikea pallo on jälleen ja siinä oli Snoyers tuossa etutolpalla ja siinä oli paikka hänellä jälleen kerran puskea sitten tuota palloa maaliin, mutta ei kunnolla siihen osunut. Tuntuma BC ei ole läheskään samaa luokkaa kuin Keski-Euroopassa pelaavilla, joten se aiheuttaa tietysti myöskin omia ongelmia, koska meillä on paljon pelaajia, jotka pelaavat Ruotsissa. Kyllä, se pitää täysin paikkansa ja se on tietysti hyvä muistaa näissä peleissä tai pelejä arvioidessa. Erinomainen kosketus palloon. Van Dorenilla haki siitä itse petopaikkaa, mutta sitten pallo jää siihen. Suomi ei saa sitä putsattua ja ei anna armoa yhtään. No Issi tuosta keskeltä iskee toisen osumansa ja siinä oli jo kertaalleen. Pallo tavallaan niin kuin karkasi tuosta Van Dorenilta tai saatiin siitä häneltä pois, mutta ei saatu kokonaan putsattua. Katsotaanpa tämä tilanne vielä uudestaan. Noin Kuikalla on pallo, mutta vielä menettää tilanteessa sen sitten ja loppujen lopuksi tuosta kentän pinnasta pystyy Van Doren pallon syöttämään. Nyt oli vähän huolimattomasti pelattu kyllä Kuikalta ja ei Hollanti näitä jätä kyllä käyttämättä, ei missään tapauksessa.
Ja keskialueella on tilaa. Spitze nyt lähtee hyvä vastaajakäys. Ja Spitze tietysti tuo pitkää vielä kuljetusta, kun ne tilaa tulee. Oikealla valtavasti tilaa Loihterilla. Ja sinnehän se loppuluksi pelataan. Ja nyt on maalin paikka hänellä. Ottaa kyllä huonosti huonon kosketuksen, että menee liian sivuun. Siitä olisi paremmalla kosketuksella paremmasta kulmastakin lauottua. Mutta ajautuu vähän pieneen kulmaan ja sen pystyy myllyä ja torjumaan. Huono kosketus tuo ykkösellä tuossa. Suomi prässää pallon tuosta vielä itselle. Hyvä näin, koska näitä nyt tarvitaan. Ja näin Suomikin saa tässä palloa pidettyä ja hallintaa hieman aikaiseksi. Voitosta tässä ei enää välttämättä pelata, mutta hyvästä esityksestä erinomainen syöttö tuonne rangaistusalueen sisälle. Mutta Kemppi sitten lähtee tuolta kaukaa yrittämään puskua ja ei ole ihan samaa luokkaa kuin Snoyesilta. Pelaa kuudetta maaotteluaan ja laittaa pitkää avausta jälleen kerran. Siinä kyllä myöskin voittaa tuon pääpallon Kemppi ja suomalaiset saavat pallon ja näin. Ja lähdetään sitten jo hyökkäykseenkin. Koivisto pääsee laukomaan ja siinä kuitenkin hollantilaispelaaja peittää, mutta Suomi saa ottelussa ensimmäisen kulmapot. Molemmat joukkueet lähtivät vähän kokeilujoukkueilla tähän kamppailuun ja Suomi tuon alun kyllä maloitti pirteästi, mutta kyllä Hollanti sen jälkeen on tätä ottelua vienyt ja tulee tämän myöskin voittamaan. Katsotaan, tulisiko tässä vähän kaunistusta, kun Auhinen juoksee tuolta pystyyn ja sieltä tulee kyllä ensimmäinen kerta, kun tässä ottelussa Van Domenenaar joutuu tuolla maalilla jotakin tekemään. Hän nousee tuohon Herumin keskitykseen vapariin ja Suomella pallo edelleenkin Ölinge. Alakautta pallo kuitenkin pelataan ja sitten lähtee pystyyn juoksu. Ja ehtiikö tuohon pallon sitten suomalaispelaaja ensimmäisenä? Ei aivan saa siitä kuitenkaan tuota palloa mukaan. Siellä oli pystyjuoksu erinomainen ja sitten lähtee vielä kertaalleen myöskin laukaus, mutta se menee ohi maalin. Siinä niitä harvoja Suomen tilanteita pikkujamsa sieltä laukoo ja näin ottelu päättyy. Se päättyy Hollannin 3-0 voittoon, jonne jotakin tästä varmasti myöskin Singjölille tuli tuonne muistikirjaan ylös ja se mitä sitten, mitkä ovat ne ratkaisut, niin nähdään sitten osittain varmasti tuossa Brasilia-kamppailussa, mutta ennen kaikkea varmasti sitten seuraavassa ottelussa, kun Suomella nuo MM-karsinat jatkuvat. Juuri näin ja mielenkiintoista nähdä sitten Brasilia-ottelussa, mitä lähdetään hienosäätään, koska se on ehkä se viimeisin isoin ottelu, ainakin kovinta vastustajaa vastaan ennen kesän EM-lohkojen alkamista.